No, peli ratkesi. Tänään mä oltiin just sua aloittamassa vähän vaihdon tekemistä siitä, en nähnyt sitä ensimmäistä maalia. Ja tota noin, mutta tota, meillä ei ihan toinen jakso. Sitten se vähän levisi, me tultiin tavallaan ihan ok. Meillä oli hyvä hetki siinä toisella jaksollakin, mutta sitten se vähän jotenkin katosi ja rupesi linjojen välissä olemaan liikaa tilaa ja sitten Honka pystyi ne hyödyntämään. Ja sitten toki sitten tuli se toinen maali, niin ei saatu kyllä minkäänlaista oikein kirivaihdetta sitten enää silmään. Kova usko oli vielä tietysti 1-0, että nyt tämä kyllä kääntyy tässä ja siinä oli hyviä aiheita siinä. Mutta tota, no, niin Honka oli tänään 2-0 parempi. No kyllähän meidän henkinen kantti tällä hetkellä on aika herkkässä, että tapahtuu pelissä sitten tulevaisuus. Tämä tekee maali, vaikka itsellä on ollut hyvä ote, niin ei pystytä jatkamaan sitä samaa otetta sitten siinä pelissä. Että se on varmaan noin justiinsa.